rentoutetaan ja vapautetaan leukaa kahdella eri helpolla tekniikalla. Ja nyt ensimmäinen tekniikka tulee tänne korvan alueelle, leukanivelen alueelle. Eli jos sulla tuntuu tällä alueella nyt kireyksiä tai jännitystä, tuntuu, että sitä leukaa on vaikea rentouttaa, niin silloin aloita tästä harjoitteesta. Ja nyt ensimmäinen tekniikka on saksiotteella. Eli sinne keskisormi tulee tänne korvan etupuolelle ja sitten etusormi takapuolelle. Ja nyt semmonen aika napakka ote, eli se sormi ei saa lähteä liukumaan tällä tavalla, vaan sulla pitää olla siellä napakka ote sinne ihoon, sinne täällä puolella temporaalislihakseen ylhäällä. Ja nyt sä lähdet sieltä liikuttamaan ylös, alas. Nyt mun lähtee vähän silmälasit tässä liikkeelle samalla, mutta haittaako tuo? Eli napakka ote, ylös, alas. Ja nyt sun pitää tuntea, että sieltä tulee niinku ihoon liikettä. Sä voit vähän antaa sen sormen liukua ylös, alas. Ja vedä alaspäin kunnolla, tunne tuosta poskiluusta semmonen pieni veto alaspäin. Tunnet kuinka sinne tulee liikettä. Noin. Eli siellä saa ihan alkaa punottaa se alueellinen. Me tiedetään, että siellä on se verenkierto kiihtynyt, mitä me juurikin halutaan. No, tehdään sitten toinen tekniikka ja sä voit tarpeen mukaan toistaa nämä 2 tai 3 kertaa, mutta esimerkiksi mulla tuntuu jo nyt leuka aika vapautuneelta ton tekniikan jälkeen. Toisessa tekniikassa käytetään rystystä kevyellä otteella ja ollaan täällä poskiluun alla, myöskin taas lähellä leukaniveltä. Halutaan päästä sinne poskiluun ja sinne massetterin kiinnityskohdan alueelle. Ja nyt voidaan tehdä tämä kummallekin puolelle samaan aikaan, tai sitten sä voit tehdä eri aikaan, mutta ota silloin täältä sit toisella kädellä tukea, eli stabiloit sen leukanivelen. Ja nyt lähdetään kevyesti pumppaamaan alaetuviistoon sillä rystysellä. Kieli on lepoasennossa kitalaessa, alaleuka rentona. Ja nyt taas napakka ote sillä rystysellä, että et lähde liuuttamaan, vaan sinne pitää tulla sellainen paine ja venytys. Mene sitten vähän lähemmäs sinne leukaniveltä. Nyt mulla on täällä etusormen rystynen. Ja sitten semmoista kevyttä pumppaavaa mobilisaatiota lähelle leukaniveltä. Saadaan siellä myös verenkiertoa liikkeelle ja saadaan rentoutettua sitä aluetta. Noin. Tulee aika mukava rento fiilis tänne. Eli tämä toimii myös ensiapuna, jos tuntuu, että vaikka työpäivän aikana on se leuka kiristynyt, niin näillä 2 helpolla tekniikalla saat sieltä hyvin avattua. Ja tosiaan, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin toista tarpeen mukaan 2 tai 3 kertaa, mutta mulla selvästi jo tuntuu paljon mukavammalta ensimmäisen kerran jälkeen.